No niin, eli tervetuloa seuraamaan Let's Pelataan Alien Isolation. Mä olen Matusvare, teidän keskittymishäiriöiden ystävänne, tuttavanne, ihan mitä mä oon. Te ketkä olette minun Discordissa, niin tiesitte tästä jo, te olette nähneet, kun minä vähän alkusääsin peliä ja niin edelleen. Nyt tulee tätä varsinaista Let's Peli-osuutta. Aloittakaa me nyt sitten. Start new ja otetaan tuolta. Kyllä. Ai mun täytyy nyt taas säätää näin. No sehän oli hauskaa, hienoa ja tosi. Mun täytyy sit sanoa, että mä olen tosi huono näissä kauhupeleissä. Ja mä teen nyt sit siten, että mä en skippaa videoita eikä mitään, te näette nämä kaikki jutut. Että ensimmäinen jakso tulee olemaan hiukan pidempi. Seuraava jakso tulee olemaan sit se 30 minuuttia 25. Kuvalla äänet, saatana! The other members of the crew. No niin. Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Huh. Tämä ilmeisesti tarinaa suoraan ensimmäisestä alienista, jos elokuva on tuttu, menkää katsomaan. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley. Last survivor of the Nostromo. Signing off. Alien Isolation. Mä en kuulu yhtään mitään. Näitte yli. Mä toivon, että te kuulette jotain muuta kuin pelkästään noin peliäänet, jotka on aivan käsittämättömän kovalla. Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about Ripleytä kiinnosti aivan vitusti. We think we may have found her, Amanda. Nyt kiinnosti. The commercial vessel, the Anisadora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo. Where? Zeta Reticula. What did it tell you? We don't know. The unit was taken to Sevastopol station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility. I know what it is. Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out. We? Oui. Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley. When this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you. Dum dum dum. No niin. Jaha. Mä tiedän tämän alun nyt sitten ensimmäiseen taskiin, mitä mä en tehnyt loppuun. Mä vaan katsoin vähän, miten peli käyttäytyy, kun se äänittää ja bla bla bla. All right. Paljasta pintaa. Nice. Noni. Jatketaan nyt sitten.
Tosta heiluu, tosta liikkuu, jäs. Mä en halua sign in. Eiku, no ei multa mitään muutakaan. Maalauta, se pisti koko näytöohjaimen johonkin kortin. Mä haluun tämän samanlaisen kortin. Mä haluun autoa, tommosen keycardin, ja mä saan pistää sinne vaan käynnistää. Se on hienomilainen on säilyttänyt tämän niin sanotun se alkuperäisen alienileffan tekniikan, että siitä on hirveästi tässä. Jaha, ensimmäinen tehtävä. Pistä lumput päälle. No niin, jatketaan. Näitä mä kattelin jo, mä discordilaisille jo pistinkin videota, kun mä ihailin, että täällä on tosi hienoja yksityiskohtia. Niin kuin se, että sä pystyt oikeasti lukemaan, mitä näissä... Ooo, se pystyt liikuttaakin. Mitä näissä kirjoissa lukee ja kaikkea muut jännää. Tällä kertaa mä en pelästy tätä ovea, kun mä tiedän, että se aukee. Kuka oikeasti tiputtaa tärkeä paperis lattialle ja sitten se jättää ne siellä lattialle? Ei minkään näköistä niinku... Nyt kuuluu jotain uusia ääniä. Mä en halua edes saatana tietää. Ei mä käytä suihkua. Mä tuun kuolemaan niin monta kertaa tässä pelin aikana, että tosiaan ei oo tosikaan. No niin. Tehtävä suoritettu. Minä olen... Okei. Mä en kyllä... Millä tää toimii tää tallennus? Ahaa, okei. Jees! Haluan overridata mun. Okei. Nyt täytyy varmaan täältä tehdä jotain. Okei. Mä en rupea lukemaan näitä. Mikäli te haluatte, että mä luen näitä, niin selvä se, mutta mä en nyt luen niitä. Mä vaan tuolla yhtäkkiä tutkin. Siinä on tästä tarinasta kuitenkin ja niin edelleen, mutta lähdetään tutkimusmatkalle. Mä en ole kirjaimellisesti tätä pidemmälle mennyt tässä pelissä. Mä en oo tästä mennyt vasemmalle, oikealle, enkä suoraan, enkä mihinkään. Onks mennyt muuta karttaa tässä? On. Okei. Okay. Eli... I was here. Ja... Mä käyn kattoo siellä piruttani vähän airlockiin, ja sit mä lähden bridgeille päin. Kodit. Tutkitaan nyt. Mä olen kyllästynyt kaikkea, klik. Ja ulos. Ei kai. Hetkinä, mä tulin... Joo, mennään sun täppä ihan huvikseen. Käydään nyt jutskaamassa. Mun pitäisikin käydä jutskaamassa. Ripley. Kyllä. Samuels, did you wake up early? Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to... The Nostromo? Yes, M-class. A later pattern, but close in spec. I've worked engineering jobs on ships like this. Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her. Haven't seen her. I'll go check on her. Puhu Samille. Mä mennään puhumaan Samille siis. Mä en voi olla mitenkään hifistelemättä tätä. Mun on pakko vilkaista vähän ympärilleni, koska... Miksei? Ettekö te osaa nostaa papereita ne ylös tää lainkaan? Tosi epäsiistii. Musta monot mulla. Kiva mulla lenkki tossa. Köhö.
Pysyks mä juoksee tai... Mikä on tämä? Mä niinku nyökkään. Okei. Okay. Kun mä jostain... Aa, no niin hyvä. Sneaky, sneaky. Tää oli vaan tämmönen, täällä joku... mikä? System controls access for science and technical officers only. Hyvä. Mä koskin siihen. Siitä ei pääse ylös, koska ketään oli ikinäkään päässyt, kato kalliotelukki, ketään ei ikinäkään päässyt tikkaisiin käsiksi sen jälkeen, kun siinä on yksi laatikko tai joku muu vastaava. Koska peli luoti... Vää vittu saatana, helvetti! Jumalauta! On... Siis... Hitto... Saakeli... Itku! Mä menin väärään suuntaakin! Koska... teijä syynne. Taylor, good morning. Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly. You get used to it. I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine. I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all. The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. Mm-hmm. Realize your mother has been missing for 15 years and you... It's okay. We'll both get what we want, right? Have you seen Samuels? He's probably been up for hours. Puhutte Taylorille. All personnel to the bridge, approaching Sevastopol Station. Kuis sattumaa. Mä en halua mensin vielä, koska mä näin mielenkiintoisen yksityiskohdan. Tosi hyvä merkkinen patukka. Syö! Syö sitä patukkaa! Ja kahvia. Aivan järkyttävät määrä kahvia. Siis mitä mä en ole nyt sitten nähnyt, täällä on niinku kaljaa, tupakkaa ja niin edelleen. Joo. Hei, venakkaan muakin, älkää nyt sinne... Ilman mua menkö täällä kummittelee, tää karmee alussa mua pelottaa oltaan, koska kaikki pelottaa. Hope you all had a restful journey. Kyllä. Torrens is in very good order for an old M-class captain. She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now. You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking? I believe your contact is Marshall Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him. Good. Let's get this done. Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how are we doing? SMG loaded and calibrated. Approach vector locked. Prep comms so I can say hello. Channel open, Captain. Does everyone have their briefing documents? You can watch the approach on the monitors. Tää on niin hienon näköistä. Mä en voi niinku mitään muuta sanoa. Tää on tosi hienon näköistä. Mä yritän pitää vaan suuni kiinni samalla kun toi... Suuni kiinni, kun me tässä tulee noit kohti, ettei... Niin kun, en mä viti puhua noitten päälle, et... Tekin tiedätte vähän, mitä tää tarina tekee. Tai mitä tarina, millai se menee. Bla bla. Eihän täällä näy mitään. Tylsää. Pelkki tähti. Mun täytyy varmaan meni jonnekin. Okei, mun juttuni on jossain right about... Here. Can we see it? Switch to monitors. Sevastopol Station. Is that damage? It looks like damage. Punch up 74, tight angle. Looks like the dry dock bay is screwed. I can't bring the Torrens into that.
This is a commercial vessel, Torrens, out of St. Clair, registration number MSV7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying three passengers on a Whalen. Yutani Bond, you're holding the Nostromo Flight Recorder Unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over. Marshal, this is the Torrens. Say again. The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizer. This. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels. Affirmative. Tämä muuttui yhtäkkiä. Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. Just keep moving! Taylor Ripley, hold on! Samuels! Taylor! Respond! Anybody! Joo, tämä muuttui yhtäkkiä Warhammer 40K discount-versioksi takaisin alieniksi. Siis kyllähän mä tiedän noin, mutta toi mua arvoisi vaan hymyilyttääkseni se insignia tossa. Niin mulla tuli ensimmäiseksi mieleen, kun mä katsoin noit pukuja, että aah, kato Warhammer. Mä oon lautan äänet on. Mun täytyy, anteeksi mä kiroilen. Voi hipputti sentään, kun äänet ovat taas kovinkin kovalla. Mä hiukan säädän, mä pahoittelen, mun täytyy säätää, koska mä en... Kirjaimellisesti en kuule yhtään mitään muuten. Noni, jes, aijahan mä liikun jo, mä luulin, että... Okei. Katsotaan tilannetta. Etsi apua. Aliup. Miksi mä haluan avata sen? Niin tietysti mä otan puvu pois, koska se on niinku se kaikkein järkevä idea tällä hetkellä. Okei. Siellä on pimeet. Kaikki on aina pimeetä. Mä vihaa, kun kaikissa paikoissa on aina pimeet. Voi hitto viekö. Mä vihaan, kun on pimeetä.
Tästä mä en tiedä, tästä Let's Plays tulee aivan hirvittävä. Mä en tule yhtään nauttimaan tästä, koska mä skärppiä. Koska mä tulen niin paljon kärsimään. Mutta tuo mä tuun niin paljon kärsii tästä, kun tää on tämmönen kakkahalvauspaikka. Mä en kaipaa tämmöstä peli. Sä näet, mitä mä en nähnyt. No shit, Sherlock Holmes. Okei, mennään siihen suuntaan. Jos metsään haluat mennä nyt, niin varmasti yllätyt. Kakkahousuun tulee nyt ihan varmasti. Tää tulee takaisin tän, missä mä olinkin. Oikein hienoa. Todella, todella mahtavaa. Siellä ei ollut mitään. Hyvä. Mun olisi pitänyt arvata. Fuck you. Ei ainakaan sinne. Mun olo ei tullut yhtään turvallisemmaksi. Mä voin sanoa, että ei missään mitään. Siis mä olen niin huono kauhupeleissä. Mä en tykkää pelata kauhupelejä, varsinkin kun sieltä lähtee valot ja tulee takaisin. Lakka yskimästäs. Sä taihot mitään, mutta tuolla ei ole mitään, sen nyt näkeekin. Tähän on tota avaruuspölyä päässyt. Tässä on kukaan. Me sanot, että joo, tässä on joku tämmönen luukku, missä näkee, että pystyy vähän vakoilemaan kakkan marja, että se on ollut mitään muuta kuin vähän sneaky sneaky! Erittäin toi stabiili paikka. Hi. I'm Riplau. I'm scared out of my wits.
something, something, something. Siinä olisi employees only. Mä voin mennä joko tuo, mikä näyttää todella pahalta, employees only, space flight control, mikä näyttää vielä pahemmalta, tai employees launch, mikä on kiinni. Helppo valinta. Me mennään tämän, mikä ei aiheut mulla mitään universumin suurinta guraa housuihin. Siis mä en voi kertoa, kuinka paljon mä jännitän koko ajan. Ja kyllä, minulla on hiukan epäilyksiä siitä. Ja katsokaa Atari. Mulla on hiukan epäilyksiä siitä, että kuin fiksu idea mulla ei ruveta pelaamaan tätä, mutta on tää kumminkin taas toisaalta sitä on niin hauskaa ja hienoa ja niin edelleen. Ei katsotaan mikään out. Commission, lock it deep, everything has to account, okay. Ei noin. Mä ajattelin tossa. Ja sit onkin taas yksi, mitä me ei nähdä. Okay. Hello. Eikä! Okei, siitä ei mennä. No, tää valinta meni aika helpoksi. Me ei mennä sinne. Me mennään sinne, missä on tulta, savua ja kaikkea muut mahdollista. Ja ihan varmaan, mä olen valmistautunut tähän henkisesti, että tästä ihan varmaan tulee joku kaasupullo tai jotain muut räjähtää. Ja sit mä pelästyn ihan järkyttävästi ja mä sanoin. Ja ihan noin, mulla on samanlainen mikkisysteemi itsellä ilman tätä kaljatölkkiä. Tätä mä tarkoitin! Mä arvasin! Mm-hmm. Mutta minä en pelästynyt siinä tällä kertaa. Mistä hitosta mä tulin alas? Flare. This will help. I has one flare. Mitä jos mä haluukaan aktivoida sitä? Mitä jos mä menen ilman flareä? Mitä? Someone you always know, bla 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 bla. Okay. Well, that was bloody helpful. This motor. Someone knew you always know working Joe. Okay. Selvä. Ja muuta grafiitteja, mitä mä en jaksanut tervas lukemaan. Hello. En voi mennä sinne, mikä toisaalta sain helpottaa. Joo, mennään sinne vaan. Sä kuuluu tai saakeli ääni. Sinne. Joo. Mä varotan, mulla on flare. Ja mä kiljun kun pikku tyttö, kun mä pelästyn oikein paljon. Se on ihan varmaan siellä ylhäällä jotain, mikä ei varmaan pelottaa mun saatana paskatousu. Hei. Well, shit.
se on varmaan copyrightattu toikin musiikki. Aivan varmasti. Okei. Okay. Mä en tiedä kuinka monta noit kerättäviä juttuja. Mä oon missannut. Voihan saatana. Mä tiedän, että mä en oo hirveästi kommunikoinut teidän kanssanne, kun mä olen tässä mennyt. Mut siihen on ihan järkevä syy. Siihen on ihan se syy, että kun mä jännitän todella paljon. Peli ei oo huono. Mä olen huono. Kuka hullu menee täysin pimeäseen huoneeseen ja kysy, hello anybody here? Ei kukaan, en mä ole. Saatana. Se oli vaan ovi. Passcode required, no kuis muutenkaan. Tarviks sä, jaa, ei siinä virtaa. Hieno homma, hieno homma. Oikein upeat. Sä oot vaan monitori. Siinä on Nostromo tai... Eiks tää ollut Nostromo? Oli tää joo. No siinäkin... Miks mä sitäkin kävin kattomas? Kävin nyt kattomas. Joku ei oo remontoinut paikkoja kauhean hyvin. Mä olen erilainen nuori, mä menen tätä kautta. Koska halvaus. Onko se mitenkään niin ottamat tota... En ilmeisestikään, mä kuulen ikuisesti nyt flairi kärs. Tuon numerot help jotain. Doesn't anything here work? Ei. Aika harvemmin nämä. Kiitos. Luojalle kiitos. Siinä oli tallennuspiste. Huhhuh. Ja. Jakso on nyt sitten venunut viimeiset 30 minuuttia. Me tullaan jatkamaan tästä seuraavissa jaksoissa. Se on moro.